Moikka. Mä oon Maria Nikulaakso Nuorten väestöliitosta ja Kumita-kampanjasta. Ja tällä luennolla mä käsittelen sitä, että minkä takia suuseksissäkin kannattaa suojautua ja miten sen voi tehdä. Eli vastaus lyhykäisyydessään on se, että suuseksissä kannattaa suojautua ihan sen takia, että lähes kaikki seksitaudit voi tarttua myös suuseksissä. Samalla tavoin kuin yhdynnässä. Eli suurin osa seksitaudeista tarttuu sen limakalvokontaktin kautta ja myös suuseksissä on olemassa se limakalvokontakti. Ja sen takia siinä kannattaa aina silloin, jos molempia tai kaikkia suuseksin osapuolia ei ole testattu seksitautien varalta, niin sitten kannattaa käyttää suuseksisuojaa tai kondomia. Raskauden mahdollisuuttahan suuseksissä ei ole. Eli jos on varmaa, että kellään, joka siihen suuseksiin osallistuu, ei ole seksitauteja, niin sitten ei ole tarvetta käyttää sitä kondoomia tai suuseksisuojaa. Kondoomin käytöstä puhutaankin noissa muutamalla muulla luennolla, ja oletan, että tiedätte suunnilleen, millainen se kondoomi on. Mutta suuseksisuoja on sellainen liina, lateksista valmistettu ohut liina, joka laitetaan tuohon alueelle, jolle suuseksia annetaan, eli pimpin tai peräaukon seudulle. Levitetään se ohut liina siihen ja sitten sen päältä nuollaan. Valitettavasti niiden suuseksisuojien saatavuus on aika huono, eli ihan joka kaupasta niitä ei löydy. Verkkokaupoista löytyy paremmin. Mutta kondomista voi myös tehdä suuseksisuojan ihan itse, eli siis silleen, että leikkaa siitä sen kondomin hupun ensin irti, sitten leikkaa kondomin niin kuin tavallaan yhdeltä sivulta auki ja levittää sen liinaksi. Ja sitten sen asettaa siihen pimpin tai peräaukon seudulle, johon sitä suuseksia annetaan. Ihan niin iso se ei ole se kondomista tehtävä suuseksisuoja kuin ne kaupan suuseksisuojat, eli se on tavallaan ehkä se sen huonompi puoli. Elmukelmua on kuullut, että jotkut käyttää. Elmukelmua ei ole valitettavasti suunniteltu niin kuin suuseksisuojaksi, eli siitä ei ole takeita, että miten se toimii. Eli sen takia kannattaa käyttää mieluummin sitä oikeaa suuseksisuojaa tai sitten kondomia. Joo. Kiitos.